No niin, tervetuloa. Ja meillä on täällä aiheena kierrätyksestä puhutaan. Ja kertokaa ihan lyhyesti ensin, että kuinka monta roskista sulla on kotona ja mitä sä lajittelet normaalisti? Minun kotona on noin 6. 6 roskista. Okei. Mitä sä keräät niihin? Muovi, glassi ja ajuni. Onko se ajuni? Ei. Mitä se tarkoittaa? Onko se niin kuin jotain elektronisia? Joo, mutta pieni rauta. Ahaa, olisiko se metallia? Joo, metallia. Joo, okei. Ja bio. Mm-hmm. Ja sekajäte, paperi, kartoni ja pullo. Joo, eli sulla, tässähän on jo vaikka kuinka monta, muovilasi, elektronit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, onko tässä 9 erilaista? Joo, aika paljon. Joo. Kyllä, joo. Okei, kiitos. Entäs haa, onko sulla yhtä monta? Mä ajattelen, että tii on kyllä aika kova tässä. Onko sulla samat vai enemmän tai vähemmän? Mun kotona on sama lajitella jätteet. Okei, joo. Samat jätteet. Entäs Iina, onko sulla, keräätkö sä näin monia? Mulla on energia vielä ja minusta pitää olla kaikissa. Just tiedätkö, juttelin tuonne Lappiin, niin siellä ei ole energiajätettä, mutta mä luulen, että Etelä-Suomessa melkein joka paikassa, että siellä on niinku muovin kierrätys on oma astia. Vähän erilaisia systeemejä, mutta energiajäte on täällä Etelä-Suomessa tavallinen. Selvä. Mulla ei ole elektroniikan boksia, mutta mä tiedän, että mun kaupungissa on kaupat, jolle voin viedä. Joo. Aika monessa kaupassa on, joo. Entäs Sergei, mitä no, on sulla tällä talon yhtiöllä on vain 4 tai 5 astia. Rosken astia, eli sekajäte ja biojäte ja sitten vanha lehdet tai paperi. En muista, mikä on tämän roskean nimi, vain vanha lehdet, joo. Lehtiä. Joo. Ja sitten metalli ja lasi ja sitten kartonki. Ja myös tuolla kangasalla on niin iso kierrätysasema. Joo. Johon mä voin laittaa jotenkin ison asian tavarat, eli vanha huonekaluja ja elektroniikka. Joo. Katos Sergei, mä löysin tällaisen kierrätysinfo. Ootko testannut tätä? Joo. Sitten jos haitteko kangasalla ja sitten postinumero on 3. No joo, se on vain 1. Se tulee tosi lähelle. Tässä on paloasema ja sitten lähellä on melkein. Mm-hmm. Mä laitoin nyt vaan Kangasalan tähän näin, niin jos me katsotaan tästä, niin mitä jätettä sä haluaisit nyt viedä Kangasalla jonnekin? No, jos sanon numero 2. Tai haluaisitko tiedä alueen nimi tai mitä? En, vaan mä haluaisin tietää, että mitä jätettä sä haluat viedä. No joo,
keskustassa on kaksi. Mä asun keskuksen lähellä, mutta Suorama, se on alueen nimi. Joo, tuolla. Ja sitten toinen. Joo. Ja jos ajoo oikealle. Täällä. Joo. Ja sitten alempain. Täällä. Joo, tässä. Tää. Joo. Jäteasema, se on mun jäteasema, joka mä käyn normaalisti. Okei, ja tämähän on tosi hyvä, koska täällä on niinku paljon sinne. Voiko viedä ihan kaikkea? Joo. Se on moni jätetyyppit. Joo, ja sitten täällä on myöskin vaarallinen jäte. Mikä voisi olla vaarallista jätettä? Autoöljy esimerkiksi, vanha öljy ja sitten maalaus. Mikä tämä on? Värit? Joo. Mitäs jos sulla on jotain niin kun, vaikka kännykän pattereita tai jotakin, niin mihin sä viet ne? Vietkö sä samaan paikkaan? Mm-hmm. Joo, sähkölaitet ehkä. Mutta tässä on akut ja päristöt. Joo. Mä luulen, että Iina sanoi äsken, että monessa kaupassa on myös mahdollisuus viedä kännykän akkuja tai pattereita, mutta tämä on tosi hyvä asema, kun täällä on näin paljon. Mutta mä huomasin, että täällä on mahdollista, niin kun, että jos mä oon nyt vaikka Kangassalla ja mä haluan viedä esimerkiksi vaikka pienmetallia, niin kun mä laitan tähän täpän, niin mä näen, että missä on joku jäteasema. Täällä on feedback, tämä on englanniksi ja ruotsiksi ja suomeksi. Ja sitten täällä on vähän infoa myöskin. Mutta mun mielestä aika hyvä sivusto, jos et tiedä, mihin sä voit viedä. Esimerkiksi, mitä sä Iina haluaisit viedä? Jäteasemalle. Niin, onko sulla jotain, mitä sä haluaisit viedä tänään jätteasemalle? Ei me nyt ole, mä en tiedä miksi se meni nyt suoraan. Tänään ei ole. Meillä on paljon, meidän yhtiössä paljon jäteboksia. Siis ei tarvi viedä mitään. Ei tarvi kyllä. Joo. Meillä on nyt, kun on syksy ja puista tippuu lehtiä. Mikä se on? Mitä mä teen, jos mä siivoan pihaa? Mulla on sellainen pitkä, ei se ole harja, mutta... Haravoita. Joo. Mulla lapsi on haravoinut paljon pihaa ja meillä on semmosia isoja mustia jätesäkkejä nyt pihassa ja ne pitäisi nyt viedä. Niin jos mä täältä katson, että mihin mä voin Lahdessa viedä, niin täällä ehkä energiajäte, en tiedä, ei oikein ole, mutta ehkä se on sitten puu- tai puutarhajäte, niin täällä on, katsotaan mihin täällä voi viedä, täällä on kaksi paikkaa, mihin sitä voi viedä, ja mä yleensä vien tänne, Lahdessa on tällainen kuin Kujala. Tämä on vähän samanlainen kuin toi Sergein, että täällä on niin kuin kaikki, mitä voi kaikkia jätettä viedä tonne. Ja täällä on puutarhajäte. Sano vaan. Jos se on vain lehdet, voimmeko, mikä verbi? Heittää bioboksin. No... Joo, voi kyllä, mutta aika nopeasti ainakin meillä on niin paljon sitä lehtijätettä, että se koko bioboksi täyttyy. Mm. Mutta jos siellä on tilaa, niin voi kyllä, joo. Mutta omakotitalossa normaalisti ei ole tarpeeksi tilaa. Haluatko viedä jotakin
jäteasemalle. Mitä sä haluaisit tänään kierrättää? Tänään vähän mikro. Joo. Haluatko, missä kaupungissa haluat viedä vanhan mikron? Espoo. Katsotaan. Mä luulen, että Espoossa on tosi paljon paikkoja. Löytyy joka. Mihin sä normaalisti viet, jos sulla on vanhaa elektroniikkaa? Joo, Espoossa, mutta en muista, missä se oli viime vuonna minun ystävän kanssa menemme. Joo. Tuossa mä laitoin tänne sähkölaitteet, mutta täällä voi olla joku toinenkin, mutta sähkölaitteet, mutta varmasti jos on vanha mikro, niin tuossa on, Gigantti ottaa vastaan. Oletko käynyt Gigantissa? Joo, pitää laittaa tänä vuonna se Gigantti. Joo, se on yksi paikka. Sitten täällä on kierrätyskeskus Kutojantie 3. Sitten täällä on Kauklahdessa on yksi paikka. Täällä on paljon, voi olla akut, patterit, lamput, sähkölaitteet, vaarallinen jäte, jos on jotain. Mutta niin kuin arvelimme, niin Espoossa on aika monta paikkaa. Tämä on hyvä paikka, sorttiasema, tämä on iso. Sinne voi viedä melkein kaikkea. Katsotaan, tuolla on vielä toinenkin. Siellä on monta paikkaa, mihin voi mikron viedä. Joo. No entäs Haa, mitä sä haluaisit viedä ja missä kaupungissa? Mä haluan viedä tekstiili Helsingissä. Okei, tekstiilejä Helsingissä. Katsotaan. Joo, ja mihin sä normaalisti laitat tekstiilejä? Normaalisti mä vien tekstiiliin Uffille tai johonkin kierrätyspaikkaan, Kirpputorille. No, tietenkin Helsingissä on paljon, täällä on tosi monta paikkaa. Katsotaan, tuossa on esimerkiksi nyt, siellä on myös rinki, ekopiste, mutta varmasti löytyy paljon. Ja mitä sitten, jos sun vaatteet ovat rikki, ei voi kierrättää, niin mihin roskikseen sä laitat? Mä vien sen laatikkotalossa. Joo. Joo. Sako minä voi viedä rikkivaatit jätelaatikon talossa. Joo, kyllä, joo. Ja voi laittaa ihan sinne sekajätteeseen silloin, jos vaatteet on ihan rikki, mutta ehkä tuosta näkee. Eli sekajäteastiaan silloin, jos on ihan vanha vaate, mutta kierrätykseen totta kai, jos on vielä ihan hyvässä kunnossa. Hyvä. No niin, Iina, kerro. Mulla on kysymys. Pitääkö maksaa jotain, jos vien esimerkiksi mikrouni kierrätysasemalla? Joo, kuka tietää? Mä en tiedä. Sergei tietää. Joo, se riippuu materiaalista tai asiasta. Elektroniikka normaali tulee ilmaiseksi, koska normaalisti, jos ostat elektroniikkaa, sen hinta on jo sisälle tämä kierrätysmaksu. Mutta jos sulla on jotakin tavaroita tai puutarha tai iso sekajäte, työnekaluja, sitten jo se tuli maksullinen. Mutta hinta on niin pieni. Esimerkiksi Joo. Viime vuonna mä ja mun vaimoni, me
siivuimme koko koti ja vie koko vanha huonekaluja sortiasemaan. Mä maksoin vain 20 euroa koko, mikä tämä on, pieni tavara-auto. Joo. Joo. Mä vuokrannut tämän pienen tavaranauton ja sitten täysin, se oli täysin vanha kaluja ja tai koko roskeja ja sitten hinta oli noin 20 euroa. Se oli täynnä vanhaa tavaraa ja vain 20 euroa, joo. Noin, joo. Joo, löysitkö sä Sergei sellaista palvelua, että he tulevat hakemaan kotoa? Sä päädyit siihen, että sä vuokraat, oliko helpompi sulle? Joo, no joo, kun yhden kerran me ostimme uuden sängyn ja sitten joku tarvitsee ottaa meidän vanha sänky pois. Ja sitten se oli niin kunnossa, se oli vielä hyvä kunnossa. Ja sitten me pyydämme tämän kierrätyskeskuksen ihmiset, että voitteko ottaa sen ilmaiseksi ja sitten myydä sen kierrätyskeskuksessa. Ja me varamme tämän aikaa, että kaksi ihmisiä tuli ja tarkistivat, että sanky on ok. Se on vielä hyvä kunnossa. Ja ne vain otivat sen pois. Mm-hmm. Joo. Mä katsoin Lahdessa toi, jos Iina sulla on jotakin täällä, niin ainakin patina hakee ja sitten on erilaisia palveluita, niin se on ehkä joku 15 euroa tai 20 euroa, niin he tulee hakemaan täällä, mutta se riippuu vähän paikasta. Eli voi olla, että Helsingissä, Espoossa, Kangasalla on vähän eri hinnat, mutta tässä on nyt, tämä on siis Lahden tällainen kuin Salpakierto, tuossa on puhelinnumero ja täällä oli myös, jos muistan oikein, niin täällä oli myös jotain kuljetuspalveluita, mutta tuosta näkee, että mitä tarkoittaa maksutta? Se tarkoittaa, että ilman maksua. Joo, eli haravointijäte, kaikki pihajutut saa viedä ilmaiseksi, risut. Mitä on risut? Ne on niitä sellaisia kuin niinku puu, ei iso puu, vaan puun niinku kädet, oksat, risut, kun sieltä puusta tulee sitä roskaa. Aika monet näistä on ilmaisia ja erityisesti metalli on tosi arvokasta, koska globaalisti metallia on aika vähän, niin se on hyvä aina kierrättää, mutta sitten täällä on jotain renkaat. Nyt on taas syksy. Oletteko te vaihtaneet talvirenkaat jo? Ei vielä. Joo. Sergei, oletko sä vaihtanut jo? Joo. Mä 5 vuotta sitten mä ostin uuden talvirenkaat, mutta tämä firma, joka myyn mulle talvirenkaat, niin ne vain otivat vanha renkaat ilmaiseksi. Mä en maksa mitään. Okay, koska mä ostin uuden renkaat. Joo. Mm-hmm. Mutta mä tarkoitin sitä, että nyt kun tulee syksy ja kohta tulee talvi, niin oletko sä vaihtanut jo kesärenkaat pois ja talvirenkaat? Oletko sä tänä vuonna? Joo. Tänä vuonna. Nyt ei vielä ole pakkasta, mutta se voi olla, että huomenna tulee. Mm-hmm. Joo. Mun pitäisi myös, mutta en ole vielä vaihtanut, mutta tästä näkyy vähän näitä hintoja, että ne ei ole kauhean kalliita, mutta mä muistan, mä olen vienyt monta kertaa juuri tämä Kujalan asema, niin on ollut joku vanha sohva tai joku huonekalu ja on ollut yksi semmoinen peräkärrytraileri, niin se on ollut yksi
kuorma noin 20 euroa, jos on ollut ihan sekajätettä. Mutta melkein kaikki muut on ollut ilmaisia. Sergei, tiedätkö, mitä myydään kirpputorilla? No kaikki, että joku ei tarvitse mitään. Esimerkiksi jos mulla on paljon vanhaa kahvikuppia, mutta mä tarvitsen vain yksi. Ja mä voin vuokraa pöytä kirpputorilla ja alkaa myydä jotakin. Mulla ei tarvitse enää. No, normaalisti voi ostaa myös hyvä mikä tämä on, decoration, sisustus, kodisisustus, eli kuvia tai vanhaa tuolit ja vanhaa pöydät, joka silti, joka vielä näytä hyvältä. Mikä on sun mielestäsi kirpputorin hyötyä? Miksi ihmiset vievät vanhat tavarat kirpputorilla? No, ensin ne voi olla kaunis, mutta sitten kierrätys on niin tärkeä tänään, että meillä on paljon teollisuus tänään maailmassa. Ja joskus ihmiset ostavat jotakin tyhjää vain koska hän haluaa, että asiat on eri tavalla näytä hyvältä. Ja miksi, no se on vähän vaikea aihe minulle muista kaikki sanat, mutta se helpoo, että se auttaa, että ihmiset ei osta niin paljon tyhjää uusia tavaroita. Esimerkiksi mä voin myydä mun vanha puhelin, koska se on vielä hyvä. Ja joku voi ostaa sen, koska se on halvempi. Ja se on vielä kunnossa. No se auta, niin kuin kierrätys. Hyviä vastauksia. Ja mun lapsi tuossa juuri vuokrasi pöydän kirpputorilta ja hänellä oli yksi viikko siellä kirpputorilla. Hänellä oli sellaisia vaatteita, mitä hän ei käytä. Ja kyllä siinä yhden viikon aikana ihan hyvin voi saada 100 euroa, voi olla, että 200 euroa, vähän riippuu mitä tavaraa siellä on. Niin. Mutta tietysti siinä on pieni vaiva, että laittaa hinnat sinne ja systeemit ja kaikki kuljettaa ne ja järjestelee. Hän joka päivä kävi katsomassa ja organisoi kaikki tavarat siellä, mutta kyllä se on... on ihan hyödyllistä jossain tilanteessa. No Sergei, kysyt sä Tiiltä jotakin samasta teemasta? No Tii, onko sinä joskus vuokrataan jotakin? Eli työkaluja tai huonekaluja tai autoja? Joo. Mikä on sun kokemus? Minä vuokran auto jotakin. Jos minä haluan viedä sohvaa tai pöytä tai tuoli, semmoinen iso huonekalot. Minä vuokraan auto. Mutta
ei voi karannut ei voi karannut mitä kone. Joo. Kodinkoneita. Aika monet vuokraa jotakin remontti välineitä, joku pora tai joku sellainen. Muistatko, Thii, paljonko maksoi auton vuokra, kun viimeksi vuokrasit? Se oli 60 euroa yksi tunti. Joo. Joo. Joo, oliko se sellainen pakettiauto? Joo. Mm-hmm. Joo. Helsingissä on kallista. Mä luulen, että Lahdessa oli 60 euroa 4 tuntia. Oho. Saman Tampereella. Mä maksoin noin 60 euroa 4 tuntia tällä. Joo, joo. Mutta Helsingissä, kaikki, niin, Helsingissä kaikki on vähän kalliimpaa. Että, joo. Ja sit polttoaine maksaa lisäksi. Joo, isemmassa. Mm-hmm. Kyllä, se täytyy sitten huolehtia aina. Mites te sanotte, että se, mikä se on se paikka, missä bensiini tai diesel on? Bensiini. Joo, mikä se on se, niin kuin se, ei se ole pullo eikä se ole kuppi, mutta kun sä laitat bensiiniä sinne, jos tämä on auto, niin sä laitat bensiiniä, niin mikä nimi on se paikka, mihin se bensiini menee autossa, tiedätkö? Polttoainetankki. Tankki, joo. Tankki. Joo, yeah. Joo. Täytyy huolehtia, että tankki on täynnä. Eli kun Thii lopetat sun kuljetuksen, niin sitten sä menet bensa-asemalle ja mitä sä teet? Laitan bensi tankille. Niin. Joo. Ja sitten on myös sellainen verbi kuin tankata. Voi sanoa, että mä tankkaan auton. Se tarkoittaa sitä, että mä laitan bensiiniä tai dieseliä siihen autoon. Hyvä. Thii, kysytkö Haalta jotakin? Joo, kuinka monta kirpputoria kotikaupunkissasi on? Mun kaupungissa on monta kirpputoria. Minä en tiedä sen määrä, mutta se tosi paljon. Voi olla satoja. Joo, ootko sä, milloin viimeksi olet käynyt kirpputorilla? Olen käynyt viimeistä viime viikolla. Mä ostin vanhaa TV-televisiota. Okei. Joo, paljonko maksoi televisio? Se maksoi 100 euroa. Joo. Se on normaalisti televisiota. Joo. Mulla myös on käytetty televisio. Mä en normaalisti koskaan katso televisiota ja mun lapset aina valittivat, että miksi meillä ei ole televisiota. Ja sitten mun ystävä sanoi, että hänellä on vanha televisio. Ja sitten mä ostin hänen televisioon. Se oli varmaan ihan sama. Ha sanoi, että 100 euroa. Mä luulen, että mä maksoin 100 euroa siitä ja nyt meillä on iso televisio. Mutta mä luulen, Sergei ja Ha molemmat sanoitte niin kuin vanha. Se on ihan ok.
sanoa, mä ymmärrän mitä sä tarkoitat, että mä ostin Kirpputorilta vanhan television, mutta normaalisti kun me puhumme recycling, kun me puhumme kierrätyksestä, niin me puhutaan, että se on käytetty. Mikä on vastakohta? Mikä on ei käytetty? Uudet. Joo, ja toinen sana. Uusi televisio, yeah. Joo, ja jos on niin kuin vanha ja käytetty on sama, niin uusi, niin mikä on se, jota ei ole käytetty? Käytetön. Täällä. Käyttämätön. Käyttämätön. Joo, kyllä. Mulla on, jos sä oot esimerkiksi myymässä Kirpputorilla jotakin tai tori.fi tai joku muu tällainen palvelu, niin sä voit laittaa sinne, että mulla on käyttämätön puhelin. Mä ostan. Voit sä sanoa, että uusi, mutta se ei ole niin hyvää, se ei sovi siihen kontekstiin niin hyvin, että se on parempi sanoa käyttämätön, niin kun puhumme Kirpputorista. Sitten voi olla tietenkin vähän käytetty tai sitten voidaan sanoa, että on vähän käytön jälkiä. Esimerkiksi vaikka täällä kännykän pohjassa voi olla vähän jotakin pientä käytön jälkiä tai muuta, mutta vähän käytetty. Joo, okei. Haluatko kysyä Iinalta vielä yhden kysymyksen ennen kuin mennään eteenpäin? Miten vaarat pöydän Kirpputorilta? Mulla ei ole kokemusta, mutta minusta pitää mennä Kirpputorille tai soittaa heille. Ja kysyä, onko teillä käytetty pöytä, ja jos on, siis ehkä Kirpputorin työntekijöiltä mä voin tietää, paljonko maksaa mikä vuorokausi. Mikä hinta yhdestä vuorokaudesta? En ole varma, että sanoinko oikein. Ja sitten... jos hinta sopii minulle ja mä haluaisin varata pöydän viikoksi, mun pitää tietää... miten voisin viedä koko pöytä mun kotiin. Ja jos mulla ei ole autoa, pitää kysyä taas Kirpputorin työntekijöiltä, onko teillä mahdollisuus viedä pöytä. Ja kuljetta, kiitos. Ja paljonko se maksaa? Onko sulla tietoa tästä? Myös voi tarkistaa nettisivulla, onko siellä pöydät vapaa tai mikä hinta on tai aikataulu. Tiedän, että Talla Kankasalla Kirpputorilla on nettisivu, jossa voi tarkistaa infoa. Tai ehkä varata vara-aika myös, mutta en tiedä. En varma. Joo, halusitko kertoa? Onko sulla tietoa? Joo. Minä varan pöydän.
puhelimella. Minä soita virkutoville ja onko sinulla, onko teillä on käytetty paudan, käytetty pauda ja minä haluan Joo, se varmaan onnistuu. Mulla on nyt kokemus tästä, kun lapsi juuri viime viikolla varasi, niin se oli applikaatio ja se oli tosi hyvä. Se ei ole varmaan kaikissa kirpputoreissa, mutta applikaatiosta hän maksoi 36 euroa per viikko ja sitten hän kävi hakemassa sellaiset viivakoodit ja hän hinnoitteli kotona ja sitten kun oli se päivä, se oli yksi viikko varaus, niin sitten hän kävi viemässä ne sinne ja koko ajan applikaatiosta hän seurasi, kuka osti. Ja tosi, tosi helppo. Ja kaikki rahat tulivat tilille. Eli se oli minusta tosi hyvä. Mutta en tiedä, ei varmasti ole kaikilla kirpputoreilla tällainen. Kysymys. Ehkä mä ymmärsin koko kysymys väärin, koska mä luulin, että mun pitää varata käytetty pöytä ja sitten voin palata takaisin joku pöytä. Mutta... Okei, joo. Siis tarvitsen joko auto ja jatkoliettä. Joo, et sä ymmärtänyt väärin, mutta se oli toinen merkitys. Kyllä. Samat sanat, mutta eri idea. Kyllä, mutta nyt ymmärsin, että mun piti varata pöytä, että voin myydä mun vanhat tavarat. Kyllä, joo. Mä ajattelin, että se oli haan kysymys. Joo. Mutta tosi hauska, koska sä ymmärsit sen ihan niin kuin oikein, koska sanat olivat oikein, mutta eri merkitys, eri idea. Kyllä. Hyvä. Joo, tuossa vielä yksi sana tuolla alhaalla, tuommoinen kuin pihakirppis. Oletteko te olleet joskus pihakirppiksellä? No, mun naapuri teki pihakirppis viime kesänä. Joo. Hän myysi lasten vaateita. Okei. Joo. Tiedättekö, tarvitseeko siihen olla joku lupa poliisilta tai jostakin? En tiedä. Joo. En tiedä. Joo, varmaan aina on hyvä tarkistaa. Se on sellainen, jos on vähän isompi tapahtuma, niin tarvitsee huvilupa. Eli jos esimerkiksi mä olen itse järjestänyt ratsastuskilpailuja joskus tai sellaisia isoja tapahtumia, mihin tulee paljon ihmisiä, mutta pihakirpputori, jos se on ihan pieni, voi olla, että ei tarvitse, mutta ehkä hyvä kysyä, jos siellä on 200 ihmistä sinun pihassa, niin voi olla, että se on hyvä tarkistaa. No, mulla on tässä vielä viimeiset tehtävät. Mulla on tässä tilannetehtäviä, kertomisen tehtäviä ja mielipiteitä. Ja nyt mä ajattelen, teitä on 4 puhujaa tässä, niin sä voit valita. Tilannetehtävä on sellainen lyhyt tehtävä, tai sitten sä voit kertoa jonkun tarinan tai mielipiteen. Voit valita, haluatko puhua lyhyesti tai vähän enemmän. Ja ehkä mä luulen, että Thi on vuorossa, sä saat aloittaa ensin. Olisiko tässä joku sellainen, haluatko puhua tarinan vai tilanteen tai mielipiteen? Joo, minä haluan kertoa minun tarina tai kokemus.
Se ja. Tapahtui viime kesänä. Ja mä löysin kaanit, mekot yksi sovilussa. Ja tilanteen. Ja he sanovat, he laittavat vaatteet postilla. Mutta ei saapuneet minulle. Ja minä soitin yritykselle. Yrityksen ja kysyi, mitä tapahtui, se ei saapunut. Ja he sanoivat, että myyjä oli kesälomassa ja sanoi väärin, jos minä haluan sen vaatteet pitää odottaa tai voi palauttaa minun rahani. Miten siinä sitten kävi? Odotitko sinä vai palauttivatko he rahat? Joo, minä odotin. Ja sait. Joo, sait. Joo. Oliko se siis kanimekko vai millainen mekko? Se oli kukkamekko. Okei, joo. Kauniin mekon, just. Kauniin meko. Joo, okei. No, olitko sitten tyytyväinen lopulta? Joo, tyytyväinen, koska Lappissa saami juhlissa minä puen sen mekoa. Joo. Tuntuu tyytyväinen. Joo, kiva. Kiva, että se päättyi hyvin. Ja onneksi mä ensin, kun sä aloit kertoa, niin mä ajattelin, että siinä oli huijaus. Eli että joku vain huijasi niin, että sä tilaat, koska tällaista tapahtuu juuri kirpputorilta, kun tilaa, niin voi olla, että joku ottaa sinun rahat, mutta ei koskaan lähetä tuotetta. Mutta onneksi tässä oli inhimillinen virhe. Joo. Joo. Miten sä, jos sä ostat privatti-ihmiseltä vaatteita tai tavaroita, niin miten sä haluat maksaa? Haluatko sä tavata fyysisesti ja antaa rahan ja ottaa tavaran vai luotatko sä siihen, että sä maksat ensin ja sitten ehkä tavara tulee? Se on riittää. Sijaintia. Kyllä. Jos myyjä on lähellä, minä voin vien ja anna kädessä. Joo, se on totta. Se on aina turvallisempaa, kun ei ole mikään virallinen. Mutta jos se on firman kautta, niin sitten yleensä kuluttajan turva auttaa. Hyvä, kiitoksia. Entäs haluatko sä olla seuraava? Minä voin sanoa? Sä voit ottaa esimerkiksi tämän numero 1. Sä löydät Facebookin kirpputorilta jonkun tavaran. Ja sä haluat kysyä lisää. Mä olen nyt tämä persona, niin mitä sä puhut? Mitä sä sanot? Onko se Anna tilanne ja minä soitan sinulle? Joo, joo. Eli hei. Hei. Minä näin, että sinä... Sinä myöt uusi kautta meton kännykkä Facebookia.
Joo, minä haluan kysyä, kuinka kauan sinä olet kautanut sen? Mikä on sen uusi hinta? Ja se on ja onko se on vielä takuu warranty voimassa, onko takuu voimassa? Voimassa. Ja milloin minä voi haen sitä? Joo, milloin voin hakea sen tai milloin tai miten voin hakea sen. Tosi hyvä haa. Sulla oli tässä paljon hyviä pointteja ja esimerkiksi tämä että mikä on sen uusin hinta, niin siinä aika usein kysytään, mikä on viimeinen hinta. Eli sä haluat tarkistaa, että voiko hän laskea vielä sitä hintaa. Että mikäs on sun viimeinen hinta. Tämä uusi hinta ei vielä riitä, mä haluan vielä vähän vähemmän maksaa siitä. Ja onko takuu voimassa? Minä haluan original price of the phone. Joo. Mikä on sen alkuperäinen hinta? Mikä on sen alkuperäinen hinta? Se on se original price. Mikä on alkuperäinen hinta? Okei, hyvä. Kiitoksia. Onko Sergei seuraava? Mielipide, kertominen, tilanne. Joo. No, kertominen. Kirputori on ekologinen. Ja saa sitä rahaa. Joo. No, mulla on kaksi mieltä tässä. Ensin se voi olla ekologinen. Ja se voi auttaa saasta rahaa, mutta samana aikana, mikä on tämä, että tämä laite esimerkiksi voi olla voimassa tai voi olla toimi hyvin kauan tai pitkä aika. Esimerkiksi jos joku ostaa käytetty telkkari kirpputorilta ja maksoi 100 euroa. Ja sitten ensi kuussa se meni rikki. Sitten siellä ei oli takia, siellä se ei oli kauppa, jossa voi palauttaa sen. No se voi vie vähän ongelmia. Mutta samana aikana kirpputori on hyvä paikka, jos joku haluaisi myydä esimerkiksi huonekaluja. Ja huonekaluja on normaalisti voi kestää noin 10 vuotta tai 20 vuotta hyvässä kunnossa. Se riippuu sitten tavaroitasta. Elektroniikka minusta Se ei hyvä paikka ostaa elektroniikkaa kirpputorista, mutta jossakin vanha ja kiva jossakin vanha ja jos se näytä hyvältä, miksi ei osta sitten? Joo, mä luulen, että toi jakaa mielipiteitä aika paljon. Mä itse olen ostanut monta kertaa kännykän, koska mun mielestä kännykät ovat ihan hirveän kalliita, hyvät kännykät, niin mä olen ostanut usein käytettyä, mutta mun ystävät aina kritisoivat, Marja, älä nyt, kun sä kuitenkin sitten petyt. Monet ihmiset ovat samaa mieltä kuin sinä, Sergei, että ei ole hyvä, mutta mulla on ollut hyvä onni kyllä, että mä olen saanut ihan hyviä käytettyjä kännyköitä.
Joo, mutta se jakaa mielipiteitä. Joo, tosi hyvä. Entäs sitten Iina saa viimeisen puheenvuoron, mistä sä haluat puhua? Kertominen kohde se, eli Tori Fi ja kokemukseni ja vinkit. Mun perheeni, mun perheessäni oli kokemus aikaisemmin jo. Me käytimme Torifi-sivustoa, mutta tänä vuonna me käytimme tosi usein, koska muutimme uuden kotin ja tarvitsemme paljon tavaroita, esimerkiksi pihatavaroita. Monta kertaa me vuorovaikuttimme toisten ihmisten kanssa Torifi-sivuston avulla. Ja minusta se oli tosi hyvä kokemus, ja saimme tosi hyviä tavaroita. Ja saimme hyötyä, koska jos yrität ostaa tavaroita ihmisille, sinä voit tinkiä. Ja siis tuli hyötyä, koska halvempi voimme ostaa jotain. Vinkit minusta on tärkein. Vain yksi tärkein vinkki. Minusta ei saa laittaa rahaa ihmiselle etukäteen. Pitää aluksi tarkistaa tavaron laatu. Ja sitten pitää tinkiä. Ja sitten voi ostaa. Eli tämä on tärkein vinkki. Onko sinulla joku toinen vinkki vielä? Ei. Joo. Mulla ei ole huonoa kokemusta. Siis en tiedä. Joo, toi on, mä ajattelen, että toi on hyvä vinkki kaikille. Mutta miten sä maksat tavallisesti tuotteen? Jos sä olet ostanut torilta, niin onko ne ollut samassa kaupungissa vai miten sä oot hoitanut sen? Joskus se oli samassa kaupungissa, joskus kaupungin lähellä. Mutta se ei ole ongelma meille, koska meillä on oma auto ja niin. Maksamme kätisellä. Joo. Nyt jos olisi hyvä pihakaluste vaikka Rovaniemellä, niin ostaisitko? Ei, koska emme voi saada hyötyä. Pitkä matka ja... Joo. Eli kirpputorit sopii ehkä parhaiten juuri siihen, että sä voit hoitaa sen maksusysteemin sillä tavalla, koska mä luulen, että moni ei lähetä tavaraa, jos ei saa maksua ensin, ja sitten päinvastoin moni ei halua maksaa ensin, jos ei ole varma, saako tavaran. Selvä. Mutta mä pidän, kun voin nähdä aluksi tavaraa. Siis mä haluaisin mennä ihmiselle ja tarkistaa niin. Ja haluaisin nähdä. Joo. Hei, hyvä. Tosi mukava jutella teidän kanssa. Taas aika meni nopeasti. Mä katsoin, että täällä on nettikirppiksiä nykyään ja sitten täällä on tällainen kuin kirppikset info löytyy eri kaupungeista. En tiedä, onko hyvä sivusto vai ei, mutta aika paljon löytyy tietoa noista kirpputoreista ja löytyy sovelluksia ja varmaan niin kuin hakusanoja voi olla juuri kirpputori, kirppis, kirppari, nettikirppis, niin sillä ja ehkä sitten kuljetus, mutta se riippuu niin paljon kaupungista, että minkälaisia palveluja siellä on. Mut mä toivotan teille rauhallista ja hyvää viikonloppua. Oikein mukavaa. Ja kiva, kun tuli. Kiitos.